Tervetuloa Kipukaupan joulukalenteriin, jossa joka päivä yksi osallistuja voittaa ilmaiset paljasjalkakengät. Ennen kuin me avataan ensimmäinen paketti ja paljastetaan, kuka voitti itselleen ilmaiset paljasjalkakengät, niin katsotaan päivän hyvinvointivinkki. Miten tehdä terveellisten elämäntapojen noudattamisesta helpompaa? Mä kerron teille lyhyen tarinan mun lapsuudesta. Mä rakastin rakentaa majoja mun kavereiden kanssa. Me kannettiin risuja, lautoja, penkkejä pitkin teitä ja metsiä ihan väsymättä. Mut kuinka moni nykypäivänä innostuu siitä, jos sanotaan, että kannappa nämä penkit täältä tänne tai nämä laudat täältä tänne. Aika tylsää, eiks niin? Mut minkä takia se oli lapsena niin innostavaa? No koska meillä oli tosi vahva syy, miksi. Eli me nähtiin se maja ja mitä se mahdollistaa meidän elämässä, jolloin kaikki toiminnat, jotka vei meitä lähemmäksi sen majan valmistumista, niin tuntui tärkeiltä, me voitiin innostua niistä. Niin samalla tavalla mieti omaa elämäntapamuutosta, että mitä se sulle mahdollistaa, mitä kokemuksia. Miksi sinä sen haluat, niin silloin kaikista toiminnoista, jotka vie sua sitä tavoitetta kohti, tulee tärkeämpiä ja niitä on helpompi toteuttaa. Nyt on vihdoin aika selvittää, kuka voitti ilmaiset paljasjalkakengät ja mitkä paljasjalkakengät paketista löytyy. No niin, ja paketistahan löytyi meidän upouudet Vaistoa Hellä talvipaljasjalkakengät. Näissä kengissä on kaikki paljasjalkakengän perusominaisuudet, leveä lesti, jotta sun varpaat pääsee avautumaan luonnollisesti, ohut, joustava pohja, jotta sä tunnet sen alustan, millä sä liikut, ja sun jalat pääsee tekemään niille kuuluvan työn. Näissä ei ole kantakorkoa, joka ohjaisi sun kehon asentoa. Sen lisäksi meillä on paksu toppaus, joka pitää sun jalan lämpöisenä, erikoispohjallinen, jossa on sisällä tällainen folio, joka eristää maasta tulevaa kylmää ja säilyttää sun omaa jalan lämpöä sillä kengän sisällä. Sitten ehkä mun suosikkiominaisuus näissä kengissä on se, että näissä on kätevä kiristysnauha, jonka avulla nämä kengät voi vetää sitä vaivattomasti jalkaan tai ottaa pois. Seuraavaksi me selvitetään, kuka voitti Vaistoa Hellä paljasjalkakengät. Ja voittaja on rumpujen pärinää. Trrr, bling. Onnea voittajalle! Kaikki meidän sähköpostilistalla olevat ovat automaattisesti mukana joulukalenteriarvonnoissa. Eli jos se et ole vielä meidän sähköpostilistalla, klikkaa videon alapuolella olevaa linkkiä, josta sä pääset liittymään meidän sähköpostilistalle ja oot sit mukana näissä arvonnoissa.